Moi, Samuli Hietarinta Autocenter Raisio, terve. Me avataan tänne alueen suurin vaihtoautomyymälä. Avajaisia vietetään viikolla 11. Silloin meillä on luvassa kaikenlaista ohjelmaa, arvontoja ja muuta. Tule sinäkin paikalle. Avajaisviikolla kannattaa tulla tänne. Arvata paljonko autoja mahtuu tähän halluun. Hyvät palkinnot, tule ja voita. Olemmekin jo avanneet Citroen ja Peugeot talon toiseen päätyyn. Tule sinäkin ja tuo autosi tänne huoltoon ja korjaukseen.